Jupe, nyt on kesän viimeinen treenipeli takana. Minkälainen matsi oli tänään Jukureita vastaan? No, tämä oli hyvä harjoituspeli kyllä, että Jukuri pelaa hyvää jääkiekkoa suoraviivasta todella kovalla pelitempolla ja fyysistä jääkiekkoa, ja se niin kuin tavallaan valmisti parhaalla mahdollisella tavalla meitä sarjaa alkuun. Että vielä pelattiin pienessä kaukalossa tänään Kangasniemellä tämä peli, että tietysti vähän harmittaa, että jään laatu ei kestänyt koko erää, ja siinä kun saatiin kuitenkin hyvin omaa kiekollista peliä pelattua ensimmäisessä toisessa erässä, niin sitten kun jää alkoi mennä puuroksi, niin se meni kyllä aika vaikeaksi se oma hyökkäyspelaaminen sitten. Mutta kokonaisuudessa ihan hyvä ilmeinen peli. Päästiin hyvällä viimeistelyllä 2-0 johtoon. Toinen erä oli meiltä vahva, kolmessa Jukurit puski väkisin tasoihin, mutta sitten vähän niin kuin ote herpaantui meiltä, että oltiin sen pikkusen aikaa ottavana osapuolena, eikä niin kuin aktiivisesti haettu enää johtomaalia ja vaan lähdettiin niin kuin tasatulosta suojelemaan. Mutta kyllä niin kuin sanoin, palveli tarkoitusta, että paljon pieniä asioita, mitä pystytään parantamaan ja pitää siinä vielä terästä otetta. Niin, tämä oli viimeinen treenipeli, niin miten summaisit tätä kulunutta kesää? No tietysti kevääseen erittäin tyytyväinen, päästiin niin lähes täydellä joukkoilla harjoittelemaan ja tehtiin niin hyvät pohjatyöt. Ja sitten tämä elokuu on ollut kyllä tosi niin kuormittavaa sillä lailla, että on ollut asiaa paljon ja tuo meidän pelisysteemi kuitenkin on aika monipuolinen niin sanotusti, että siinä on hyökkäyspelissä paljon variaatiota ja näin. Että paljon on palavereja, kupareineja ja sillä lailla niin tiivisty koko ajan loppua kohan ja vähän niin määrää vähennettiin ja koettiin saada laatua lisää, mutta se on tärkeää, että uusi joukkue, tietysti uusi kausi kaikilla joukkueilla, mutta meillä niin joukkueista alkaa löytyä selkeästi niin vastuunkantajia ja semmoista sielua ja semmoinen hyvä jätkämäinen yhteisenkin tuossa, että se pelin rakenne on mun mielestä hyvällä mailla. Meidän pitää vaan niin pieniä asioita parantaa. Yksi niistä on viimeistely ja tuommoisessa pienessä tilassa pelaaminen, että ahtaissa paikoissa maalin lähellä hyökkäys päässä, niin terävämmät ratkaisut ja voimakkaampi kiekottamien pelaajien pelaaminen. Se näkyy muun muassa ylivoimassa, että saataisiin ylivoimassa tehokkaampi.